ja tämä paskakaivo olisi täyttynyt paskasta taas, että tulisitko tyhjentämään sen. Että kyllä minä maksan, ja varmasti maksan. Mutta kiitos. Ivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta E-Type, DJ Movo ja Captain Jack. Lämmittelijänä aliviestön oma poika Rauski. Varaa nopeasti oma lippusi numerosta 0700-5234-523. Hakkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Liuskat kädet ja raaka työ. Erkki Airmas vaikeudet lyö. Kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla 93 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry. Koivistan kuka. Viivaako häpytäin? Ei häpiä. Tilahepoleeseen häpytäiseksi. Neljänä aliviestön oma poika Rauski. Varaa nopeasti oma lippusi numerosta 0700-5234-523. Tuiskulasta. TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaa. Fantastisen hyvää. Tästä Ritkekin tykkää. Alivieskan vapaamuurareen salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialista. Alivieskan UFO-kontakti henki. Oletko tullut UFOjen sieppaamaksi? Tai nähnyt UFO? Jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamokka ja cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen tyyliin.